Aivan mahtavaa päivää kaikille. Tervetuloa Eksoottiset oluet-sarjaan. Tänään meillä on testissä Karjala tai Karhu, jompikumpi. Eiköhän oteta, katsotaan väri ensin, minkälainen väri. Aika tämmönen perus energiajuoma, tämmönen kellertävä. No, kai tapa vähän lisää, katsotaan. Minkähän mä antaisin tälle arvosanaksi? Se olisi vaikka 5/5. Kyllä se on niin perusväri, että se on 5/5 väristä. Otetaan haju. Tää tuoksuu jotenkin mansikalle. Siis oikeesti, mansikalle! Eikä siinä, otetaan pikku sipasu. Kyllä, se maistuu ihan mansikalle. Otetaanpa vielä pikku hörppy. Kyllähän tää ihan energiajuomalle maistuu. No vittu, se meni koko paska. Väri on 5/5. No tölkin designin mä unohin mainita. Tölkin designin tässä on kaksi tämmöistä porsasta. Näettekö porsaita? Se on tommonen punamusta. Ihan jees. Mä annan tölkin designille 10/5. Ja... no maku, no... se meni se koko tölkin sisältö. Mä en oikein osaa arvostella tota makua, niin annetaan sille nyt 0/5. Mä en oikein tiedä. Sitten... no enkä mä nyt tiiä. Kiitos, kun katsoit videoja. Morjens. Jätähän tykkäys videolle. Jos tykkäsit kanavani sisällöstä, niin pistähän kanava tilaukseen. Kiitos tosi paljon ja aurinkoista kesää sullekin.